Heikelä ja Sikaharri täällä. Meillä on linjoilla joku. Hyvää huomenta. Huomenta. Kuka siellä? Nyt ollaan suorassa. Kuka siellä on? Täällä on Edareiden jätkä nyt soittelee täältä. Ai jaha. Ette siellä vaan IFK:n pojat soittelee, joo, niinkö? Kyllä. Joo. Miten, onko teillä saunailta vähän venähtänyt vai? Ei se venähtä, se on alueellaan vasta. Teillä alkoi tuossa kesäloma. Millä fiiliksellä? Ei tässä mitään hyvillä, ei tässä missään hyvissä fiiliksissä olla, mutta paranemaan päin. Okei. Kuka siellä on, hei? Mä kuulin jostain taustalta Lennu ja mä veikkaan, että Lennu Petrelliä siinä. Onks Petrel siellä? Se on tuossa vastapäätä. Heitä Petrelle puhelimen. nyt. Lennu, ota tää nyt. Mä haluan nyt sut tänne suoraan. Meillä on siis suora yhteys Helsingin IFK:n saunailtaan, joka on vasta alkamassa. Halo, onko se Petrel? Kyllä on. Noniin, mikä meininki, mikä pössis? No, mikäs tässä ei paranemaan päin tässä tunti tunnilta. Okei, sä yrität selvästikin skarppaa, kuulee vähän äänestä, mutta kerro vähän rantapalloja lensi eilen kentälle, jätket lähti kesälomalle. No kyllä joo, lensi itse asiassa, kun oltiin eilen istumassa iltaan, niin lensi vielä yhdessä paikallisessa ravitsemusliikkeessäkin, että on tässä otettu vastaan ihan olan takaa. Onko teillä ollut perinteisesti cheerleaderit saunassa? Mä olin hifki saunaillassa. Alapääni kasvaa kukkakaalia, olin hifkin saunaillassa. No joo, mitä tohon nyt pitäisi sanoa? Kerro totuus toki. Ei ole ollut eikä ole tulossa. Kuka Jussi tuskii? Hyvä tästä herrat, suora yhteys Helsingin IFK saunailtaan. Ootteko te pojat nukkunut missään välissä? Täällä on yhtä kaatamista liikkeelle. Ei tässä ole kerännyt nukkua, tässä harmittaa vielä niin paljon. No teillähän tässä puoli vuotta aikaa vetää taas pieni. Ei joo, no sitä me laskeskeltiin eilen kanssa, ja ei tässä ole kuin 6 kuukautta aikaa. Okei. Mutta sä joudut käymään punttiksella kesälläkin, eikö se Lennart mene näin? No ei, kyllä tässä Meillä oli terveisiä! Okei, jätkät hei, Oikeina naamaa! voidaanko me soittaa teille joku kappale ihan nyt vaan? No jos millään sopii, niin TPS Hunajata tai sitten tää HPK maalibiisi, koska ei meillä nyt kuitenkaan niin huonosti mene kuin muilla, että on tuo kuitenkin niin vissiin 6 vai 7 jengiä, jotka on huonompia kuin meni. Ja siis jos lähetään tosta, niin siis Sapkohan pelaa divarissa, että Aivan. Se on ihan totta. Niin ollaan me siihen nähden. Ja Pikkaraisen Hannu vetää yhden käden punneruksiin tällä. No niin. Hei, Okei, Lennart Petrelli ja kumppanit, kiitoksia teille. Ja tsemppiä sinne, katsotaan jos me löytetään. Ei mitään, kiitos. Moi.